Rossi. Me ollaan lähdössä ensi viikolla Kotkaan. Tosi eksoottinen reissu mulle, mä en ole ikinä käynyt. Meidän pitäisi olla siellä monta päivää ja kyse on siitä, että meidät on kutsuttu sinne sparaamaan Kotkan seudun yrityksiä ja paikallista intoa, eli Cursor Oy:tä, siitä, että minkälainen on hyvä yritysilmapiiri. Kotkan Haminan alue on ollut häntäpäässä näissä valtakunnallisissa yritysimakotutkimuksissa, samoissa, joissa Seinäjoki on ollut ykkösenä monta kertaa, ja nyt he haluaa kuulla vähän ideoita, että miten sitä yritysilmapiiriä rakennettaisiin. Mutta Liisa, sä oot kotosi Kotkasta. Minkälaiseen paikkaan me oikein ollaan menossa? Joo, mä oon Kotkasta ja huikea paikka. Puitteet on todellakin kunnossa, jos ajatellaan, että ollaan merenrannassa. Siellä on ihana luonto, on metsää, on järviä. Eli matkailun kannalta tosi hyvä. Ja sitten sijainti, reilu tunnin matka Helsingistä. Pääsee junalla, pääsee bussilla. Ja sitten tietysti yksi Suomen suurimmista satamista, tai kaksi, kun on Kotka ja Haminan satamat siellä. Eli täys mysteeri mulle, minkä takia ei pärjätä paremmin. Että onko Ossille tullut ajatuksia, kun olet tutustunut etukäteen? Joo, aika paljon itse asiassa katsonut eri kanavista nyt sitä aluetta. Ja oikeastaan sellaiset kaksi asiaa sieltä nousee. He ovat vähän tällaisia pirun vaatimattomia, mikä ei oikein taas sinne tänne alueelle sovi. Ja sitten taas toinen asia, mikä siellä tulee selkeästi näkyville, niin sellainen vähän yhteisen maalin puuttuminen. Että ollaan vähän niin kuin eri leireissä. Tavoite on ehkä sama, mutta sitten se, että ei kokoonnuta miettiä niitä asioita yhdessä. Täällä taas sitten Inton kanssa, niin se on melkein sellaista, että tehdään sitä joka päivä. Kyllä noissa kahdesta asiasta, kun lähtee purkaan, niin mä uskon, mutta en mäkään keksi siitä alueesta tai niistä yrityksistä, niin ei mitään sanottavaa, että miksei ei onnistu. Varmasti onnistuu ja ensi viikolla sitten nähdään. Tehkää niin kuin me sanotaan, niin sillähän se menee. Eli perästä kuuluu.